ihan helposti me alistumme päiviin arkisiin ja harmaisiin. Ilman taistelua antaudumme, emme usko enää unelmiin. Ihan usein meidät pelko voittaa, siitoo kädet meitä ilkkuen. Haaveet salaisimmat raunioittaa, työntää meidät maahan varjojen. Vaikka mustavalkoinen ois maailma, silti oikeus on meillä kaikilla. Nähdä sateenkaaren värisiä unia. Liian suurta surun sykkää viittaa, aina perässä me laahataan. Hukkuu ilo emme enää kiittaa, mitä huominen tuo tullessaan. Vaikka mustavalkoinen ois maailma, silti oikeus on meillä kaikilla. Nähdä sateenkaaren värisiä. Tästä vielä selvitää, kunhan oikeudesta kiinni pitää, lyödä auko yöhön pimeään. Vaikka mustavalkoinen ois maailma, silti oikeus on meillä kaikilla. Nähdä sateenkaaren värisiä unia. Meidän ainut tehtävämme, jatkaa työtä nähdä näkyjään. Pistää likoon koko elämämme, että valo näkis eksyvää. Vaikka mustavalkoinen ois maailma, silti oikeus on meillä kaikilla. Nähdä sateenkaaren värisiä unia. Mustavalkoinen ois maailma, silti oikeus on meillä kaikilla. Nähdä sateenkaaren värisiä unia. Kiitoksia paljon. Tunnelma saatiin heti kattoon kivasti. Seuraavana tulee Tulitikku. Siinä on Maarit Hurmerinnan sävel ja Heikki Salon teksti. Thank you.
Kiitos. Minä olen muuttunut, itse luottamus nollassa. Pirun vakavassa tuulessa, pirun pienessä jollassa. Sinä olet rakkaus, yön luodolla majakka. Tällä määrätyllä matkalla. Kiitoksia. Seuraavana lauluna sitten Apulanta-yhtyeen kappale nimeltään Jumala. Missä tai
taas juovuttaa, niin me löydämme kadonneen tien. Missä taivaas on, missä Jumala on, kun lamma polkee paikallaan? Missä kuningas, joka meidät bats off of me. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark for me to see. I feel I'm knocking on
long black cloud is coming down. I feel I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Anssin käsikirjoituksessa on, että tässä pitäisi niin kuin puhua. Ja vastustan syvästi tätä käsikirjoitusta, kun mä aina vastustanut, että konserteissa joku pitää puheen. Ja kaikista eniten on vastustanut sitä, että pappi puhuu konsertissa. Ja, jotta sillä tavalla saadaan kyseeseen niin kuin seurakunnan tilaisuus. Verotussyistä, sanoo Anssi, pappi puhuu. No sovitaan sillä tavalla. Toinen seikka, että tämän kyseisen laulun jälkeen on kanssa varsin hankala puhua. Koska sinä koputetaan taivaan ovea ja ollaan niin kuin pääsemässä taivaaseen. Ja eihän silloin enää papin puheita tarvitakaan siinä vaiheessa. Puheet on puhuttu ja päästään perille kotiin, sinne minne me kaikki ollaan matkalla. Mutta sitä ennen kuin siellä taivankodissa ollaan, niin me saadaan tästä musiikista iloita monen muun hyvän asian ohella. Ja tässäkin ei tarvinnut kovin monta sointua, niin Bob Dylan on 70-luvun alussa tehnyt klassikokappaleen, josta nyt sitten tämä Vaskiveden versio alkoi tämmöisellä pitkällä kitarasoololla, jota mun tiedossa on, että vaikka niitä kovereita on varmasti valtava määrä maailmassa, mutta tuskin on kukaan soittanut näin pitkää kitarasooloa tähän alkuun kuin Harry, meidän oma Eric Claptonimme. Ja huikeeta alkaa laulaa, kun kolmen sävelen melodiaa, niin sen jälkeen kun saa ensin kuunnella kaunista kitarasooloa. Kiitos Harry siitä. Mutta musiikista puhuminen on siis tosi hankalaa, koska se on kaikki niin kuin toisarvosta, mitä sitä sanoilla kuvataan. Tässäkin, mulla on niin kuin tässä lapulla nämä muutama sointu, jonka mä annoin harjoituksessa näille kavereille. Ja basisti vielä tarkisti nämä neljä säveltä ennen esitystä, että basson pitää soittaa G, H, A ja D. Ja kitaristin pitää soittaa G ja H-molli 7 ja A-molli 7 ja D-duuri ja sitten jokaiseen soitoon vielä, että aina soi G siellä, koko ajan soi G. Miten tätä asiaa niin kuin sanoilla kuvataan sitten niin kuin jotenkin järkevästi ja kuitenkin
En tullut laskeneeksi, mutta me soitettiin tosi monta kymmentä kertaa tässä biisin aikana tämä sointukierto. Ja joka kerta oli niin kuin melkein taivaassa henkilökohtaisesti ainakin koputtamassa taivaan ovea. Eli tällä sointukaavalla niin kuin voi olla melkein taivaassa. Enempää ei tarvitse varmaan papin tänä iltana sanoa verotussyistäkään. Kiitos. Äsken oltiin kolkuttelemassa taivaan ovia ja nyt mennään vähän takaperoisessa järjestyksessä, koska tämä seuraava kappale Fix You, joka on Coldplayn tunnetuksi tekemä, niin Chris Martin teki tämän kappaleen, kun hänen silloisen vaimon isä kuoli, joten tämä on tavallaan tunnelmista nyt ennen sitä taivaan porttien kolkuttelua. When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. When you feel so tired but you can't sleep. Stuck in reverse. And the tears come streaming down your face. When you lose something you can't replace. Or you love someone but it goes to waste. Could it be worse? Your bones.
to fix you. Jatketaan rauhallisissa tunnelmissa seuraavaksi Bette Midlerin tunnetuksi tekemä The Rose. Thank you.
Ilman taistelua antaudumme, emme usko enää unelmiin. Liian usein meidät pelko voittaa, sitoo kädet meitä ilkkuen. Haaveet salaisimmat raunioittaa, työntää meidät maahan varjojen. Vaikka mustavalkoinen ois maailma, silti oikeus on meillä kaikilla. Nähdä sateenkaaren värisiä unia. Suhta sun synkkää viittaa, aina perässä me laahtaa. Hukkuu ilo, emme enää piittaa, mitä huominen tuo tullessaan. Vaikka mustavalkoinen ois maailma, silti oikeus on meillä kaikilla. Nähdä sateenkaaren värisiä. Oikeudesta kiinni pitää, lyödä aukko yhön pimeään. Vaikka mustavalkoinen ois maailma, silti oikeus on meillä kaikilla. Nähdä sateenkaaren värisiä unia. Unia, unia, unia. Onhan meidän ainut tehtävämme jatkaa työtä nähdä näkyjä. Pistää likoon koko elämämme, että valon näkis eksyvää. Vaikka mustavalkoinen ois maailma, silti oikeus on meillä kaikilla. Nähdä sateenkaaren värisiä unia. Unia, unia, unia. Vaikka mustavalkoinen ois maailma, silti oikeus on meillä kaikilla.